Tässä on mun gaming setup vuosimalle 2023. Tän oven takana on jotain todella siistiä. Mä oon tietokoneella alkanut pelaamaan about 2010 ja siitä asti mulla on ollut unelmana, että saisin mun unelmien gaming setup. 3 pelinäyttöä, reilusti LED-valoja ja kokonainen oma huone, jossa kaikki on laitettu ihan viimeisen päälle. Ja nyt mä oon vihdoin saavuttanut sen. Mä käännän tätä setupia pääosassa editointiin, mutta mä pelaan myös jonkun verran. Tältä näyttää mun pelisetuppi, pääsetuppi, sivusetuppi, unboxing-setuppi ja sitten vitriini. Ja täältä takaa löytyy vielä vaatehuone. Tässä ensimmäisenä oven takaa löytyy M-kirjain Nanoleaf Sonic-valoista tehtynä. Tämä näyttää todella siistiltä tuossa webcamin taustalla, mutta tullaan tähän pääsetuppiin vielä myöhemmin. Käydään läpi tää mun vitriinikaappi. Täältä kaapin päältä meiltä löytyy hieno kartta Keskimaasta. Mä oon aikoinaan hankkinut tämän joskus yli yläasteelle. Ja se on just sopivan kokoinen verrattuna tähän vitriiniin. Sitten tästä löytyy päältä ylimääräisiä näppäimistöjä. Nää on kaikki saatu. Saa nähdä, tuuks mä arponoin joskus vai pidätkö niitä tossa pidempään. Tää on muuten todella makea. Mä tilasin näihin siis lautaspidikkeen. Sen avulla ne on tässä esillä. Siinä aika kätevä. Ja vitriinin ylimmästä hyllystä löytyy vanhat miniatyyrit. Kyseessä varhain 40 000 ja armeija on Chaos Space Marines niille, ketkä siitä mitään ymmärtää. Sen alta löytyy sitten mun vanhat puhelimet. Tässä ei ihan jokasta ole esimerkiksi mun ensimmäistä koskaan olevaa puhelinta, niin se on hävinnyt jonnekin aikojen saatossa. Mutta täällä löytyy ala-asteelta asti kaikki noin puhelimet, mitä mulla on ollut. Nykyiseen iPhone eli 13 Proon asti. Se on millä on tää esimerkiksi, kuvattu tää mun pärstö. Reunasta löytyy ikkuna edestä tuuletin, eli ikkuna auki tuuletin päälle. Puhaltaa kylmä ilma talvisin kätevää. Tää on ihan järkyttävän ruma tää tuuletin, mutta se maksaa joku ehkä 10 euroa, eli ajaa asiansa. Mulla on täällä appi ja siihen on asennettu tommonen älypistorasia, niin saa helposti päälle. Laitetaan pois, niin ei tuule tuossa taustalla. Sitten löytyy mun unboxing setupi ja tästä mä oon todella ylpeä. Eli töissä kun tulee avattua paljon tuotteita, esiteltyy niitä. Tässä on siis magneettipidike, ja kun iPhoneissa on tää MagSafe-magneetti, niin noin. Se pysyy siinä. Normaalisti mulla on toinen puhelin sitten vielä tässä. Tällaisessa asennossa kuvaamassa portreittia. Eli mä saan sekä YouTube että TikTokia samaan aikaan unboxing videot. Voiko tätä kätevämpää enää olla? Tää viimeinen tikku on sitten tälle itse kameralle. Eli ei tarvitse erillistä tripodia ottaa esiin, kun mä haluan kuvata itteeni tai setupia. Tässä näin on täydellinen paikka. Ja tän vierestä löytyy sitten kakkossetuppi, eli käytännössä varasetuppi. Ja nyt jos mietitte, että minkä takia toi on niin täyteen tungettu ja tuo reunassa pienellä pöydällä toi kakkossetuppi, niin nämä pöydät, mitä mulla on tässä käytössä. Alun perin mä ostin nämä 2019 Assemblyyn varten. Nämä maksoi kirjaimellisesti 20 jalkoineen. Ja sen sijaan, että mä olisin ostanut tähän kokonaan uutta pöytää, niin päätin vaan käyttää ne uudestaan tässä näin. Tää on tyttöystävällä käytössä, voidaan pelata sitten samaa aikaa. Näppäimistönä ensimmäiseksi löytyy SteelSeries Apex Pro Mini, langallinen versio. Logitechin joku spessu hiirimatto, tätä jaettiin gigantin tapahtumassa, niin nappasin 2 itselleeni. Ja hiirenä Extrafine M4. Ja koska siinä on piuha, niin siitä löytyy myöskin Razerin RGB hiiren johtopidike. Kuulokkeen siinä vieressä Logitechin G Pro X, nää on saatu Logitechilta. Ja samoin toi standi, se on Logitechin logolla. Päänäyttönä on Asuksen 24-tuumainen 144-hertsinen pelinäyttö. Ja sivunäyttönä meillä on pystyssä Asuksen 24-tuumainen TN-paneeli. Perustoimistonäyttö. Tänne se näkyy hyvin. Tänne se muuttuu ihan melkein mustaksi, eli älkää ostako TN-paneeli enää tänä vuonna. Ostakaa IPS tai VA. Kaikki piuhat on nostettu tänne ylös, eli sitten tuossa pöydällä ei näkyisi mitään, kun täältä kattoo. Siinä on aika kliini näkymä sitten. Täältä löytyy mun vanha ystävä, eli mun ensimmäinen itse kasattu pöytätietokone. Tää kone täyttää 23. helmikuussa 10 vuotta. Eli se on palvellut aika hyviä pitkään. Siellä löytyy nykyään ikkunapaneeli ja LED-valoa. Kyllä tässä pöydällä ei ole enempää tilaa, niin osoittaa tuohon verhoon päin pelkästään. Siitä löytyy seinältä sitten Nanoleafi. Toi on tosi siisti, pystyy vaihdella appista. Tää saa synkattua tuohon M-kirjaimeen, niin pysyy siistinä. Vielä ennen kuin mennään tuohon pääsetuppiin, niin käydään katsomaan tää vaatehuone. Sieltä niin ovi auki. Ei vitsi, täällä on nyt siistiä. Mulla on muuten, by the way, SteelSeriesin Artis Nova Pro Wirelessit yksi ylimääräinen kappale. Tässä voisi jonkun arvonne jossain kohtaa järjestää, niin joku voi voittaa ton. Piuhoja mulla siis tosiaan on enää yksi tämmönen hylly pelkästään. Mä oon päättänyt sen, että mä en enää aio säilyttää noita piuhoja pidempään kuin vuotta kerrallaan.
jos mä en yhden vuoden aikana käytä jotain piuhaa, niin mä heitän sen suoraan menee. Jos mä en ole käyttänyt sitä vuoden aikana, niin en mä tule käyttää sitä seuraavanakaan. No niin, ja nyt on se aika, miksi klikkasit tähän videoon. Käydään läpi mun pääsetu. Tuolista varmasti tulee kyselyitä. Nombuchairsin hero on tuoli. Ekana tää pöytä. Tää pöytä on tehty pöytälevystä, joka on alun perin ollut keittiötasoa varten. Sen takia tää on niin pitkä, tää on 2 metriä 20 senttiä leveä, eli oikein loistava. Ja täyttä puuta, kestää vähän enemmänkin iskuja. Mulla oli alun perin tässä erilaiset jalat, ja nykyään tässä on 5 kappaletta Ikean tämmösiä rullajalkoja. Ideana oli alun perin se, että tätä pystyisi helpommin liikutella noitten piuhojen takia, eli piuhat saisi helpommin laitettua sen avulla, kun sen saa vedettyä pois tuot seinästä. Mutta enemmän oikeasti liikuta tätä, kun paljon yhtään, ja nämä rullajalat tekee tästä sen, että tää on hyvin epävakaa pöytä, ja esimerkiksi nämä näytöt heiluu sen takia, eli en suosittele näitä jalkoja kellekään, mutta tämä keittiötaso pöytä, joka on täys puuta, ei ole mitään vanerin, mikä lahoo. Suosittelen ehdottomasti kaikille tämmöistä ratkaisua. Saattaa vaikka myös L-mallisen, jos on tarvetta, niin se on iso plussa myöskin. Pöydän takana näkyy LED-valolistaa. Kyseessä on Life Action LED-lista, 2 metriä. Kakkosetupin takana on myös sama LED-listaa, mutta se on rikki jotenkin. Ne ei vaihdu ton appin kanssa toisin kuin tässä, eli mä en tiedä mitä mä oon hajottanut siitä. Sen takia siellä puolella on nyt vähän vähemmän valoa kuin mitä mä haluaisin. Ehkäpä näyttävin osa tässä mun setupissa on nämä mun näytöt. Mulla on 3 kappaletta Samsungin Odyssey G7 pelinäyttöjä. 240Hz, 2K-resoluutio ja G-Sync-tuki. Ne on todella aggressiivisen karvii, jolloin tää on todella hyvä, kun sä istut tossa sekä tottakai näyttävä. Mutta se oikeasti auttaa tässä käytössä. Plus näissä on vielä todella siistit LED-valot. Sekä edessä että täällä takana. Hohtaa todella siistin näköisesti nää. Ja kuten tästä näkee, niin mähän on allerginen piuhoille. Mä vihaan sitä, että kaikilla YouTubettajilla esittää aina, että he on siistinyt heidän setupiin ja väittää, että se on siistin näköinen. Mut laskaa tästä, montako edestakaisin roikkuvaa johtoa näette tällä hetkellä? Aivan tasan 0. Täällä mä voin näyttää pikkusen pöydän alta, miten mä oon nää piuhat toteuttanut. Mä näytän näitä kohta myöhemmin. Mut esimerkiksi tästä, tää on Corsairin ekstra tämmönen käsi tälle kameralle. Mä oon kameran lähemmäs itteen, niin saa vähän paremman kuvakulman tohon. Tääkin mä oon laittanut ekstra tämmösen tarranauhalla about 10 sentin välein niin, että jokainen piuha pysyy mahdollisimman siistinä. Mä haluan, että ne roikkuu mitä sattuu. Tässä reunassa totta kai nämä piuhat näkyy, koska näitä ei saa mitenkään piiloon. Tää piuha ei myöskään taivu esimerkiksi tonne alemmas. Jos tähän löytyisi USB-kaapeli, joka olisi 90 kulmassa, niin sit sen saisi piiloon. Nämä on täydelliset nämä kaasujalat, mitkä mä oon ostanut. Tää on siis Gigantin Essentials kaasujalat jokaisessa näissä näytöissä. Piuhat menee sinne sisälle. Ja siellä menee kaapelikouru sisällä, minkä saa ruuvattua kiinni, niin sä et näe niitä. Tässä on myös tämmönen paneeli, mikä piilottaa kaikki portit. Eli piuhat näkyy vaan tossa kohtaa. Yksi huono puoli näissä jaloissa on se, että vaikka ne on todella siistin näköiset, varsinkin tästä edestä, näitä ei saa mitenkään samalle tasolle, vaikka kuinka säätäs. Ja sen takia nää nyt on lähes samalla. Mulla on käynyt hyvä tuuri, että mä en tarkkailla horjahtanut niitä päin tai muuta, ne pysyy hyvin. Mut sitten tää tekee pahaa itelle. Jos mä en tätä huomaa, niin kukaan teistä ei olisi huomannut edes. Mutta se on yksi juttu, mikä mua ärsyttää tässä todella isosti. Tää takaa näkee sit vielä, mitä noin piuhat menee tuolta. Mikrofonina mulla on Blue Yeti Caster kokonaisuus. Toi ottaa liian laajalta alueelta ääntä ja se kaikuu todella pahasti. Eli voi olla, että tänä vuonna ainoa päivitys, minkä saattaisin tehdä, myös uusi mikrofoni. Tästä löydät tosissaan kamera, mitä äsken katsottiin nopeasti. Kyseessä on Sonin A5100 vlogikamera. Ja tää on mun koneessakin Camlink-adapterilla. Eli sillä mä saan käytettyä täyttä järkkärilaatua webcaminä. Ja tähän tulee tällä hetkellä 2 piuhaa. Toinen on micro HDMI, HDMI. Tää on kätevässä 90 asteen kulmassa. Ja toinen on sitten dummy battery. Eli paristo, mistä tulee piuha suoraan seinään. Eli tästä ei koskaan lopu akku, niin sitä voi käyttää täysin rajattomasti. Mulla on 2 Elgaton kiilaittia sitten valaistuksena itselleni. Toinen on suoraan kameran takana, niin tulee hyvä valaistus mun kasvoihin. Ja sitten tää reunimmainen vähän täällä ylempänä, niin antaa kivan heijastuksen ja reunaprofiilin mulle, niin valaistun tasaisemmin. Pöydältä löytyy sitten 2 kappaletta kuulokeständejä. Toinen on tässä, ja toinen valitettavasti on täällä takana. Nää on Corsair ST100 RGB. Tästä löytyy mun musiikkikuulokkeet tästä vasemmalta. Bose Noise Cancelling Headphone 700. Nää alkaa pikkuhiljaa hajoamaan tuolta sisältä. Tältä puolelta löytyy sitten mun kuulokkeet, mitä mä käytän pelaamiseen.
Ja mallina on totta kai Artis Nova Pro Wireless. Nämä on tällä hetkellä parhaimmat pelikuulokkeet, mitä löytyy, ja ihan syystä. 2 akkuu, pystyt käyttämään koko aika langattomana. Itelle on langattomuus ehdoton pelikuulokkeissa. Mieluummin langattomat kuulokkeet, että pystyy liikkuu edes takaisin ja pyörii tässä näin, kun että jotkut paremmat hifikuulokkeet, missä äänenlaatu on ehkä parempi. Mä onnistuisin vaan rikkoon ne, kun mä nousisin tästä kerran liian nopeasti ylös ja sit myös siihen. Näistä tulee mukana tämän näköinen hubi. Tää on siisti, pystyy säätämään asetuksia tuosta ruudulta ja täältä saa volyymiin. Sen vierestä multa löytyy todella vähän käytöllä ollut loop deck. Onks tää nyt Loop Deck Live-malli? Eli tää on sama kuin Stream Deck, heillä on vaan yksi kilpailija. Tää toimii todella huonosti missään sovelluksessa oikeestaan. Se on senkin siirrettänyt taakse sijoittaa snappaimista vieressä, mihin se periaatteessa pitäisi olla, että sitä pystyisi helpommin käyttää. Välillä mä käytän tää eri sovelluksia, välillä en, mutta tällä hetkellä se on vaan kätevä, että mä näen sieltä, mikä viikko on. Ja pala kello on, jos me ollaan jossain fullscreen-pelissä. Sitten löytyy molemmilta puolilta kaiuttimet. Nämä on Logitechin G560-malli. Todella siistit. Ja niistä löytyy myös tää pöydän alta subbari. Subbari taakse myös piilotettu osa näistä mun jatkojohdoista. Näette tästä, että tätä piuhaa on täällä aika paljon. Ja mä haluan niin, että yksikään piuha ei roikkuis. Nyt kun on tää pöydällä, niin mun on täällä 2 tämmöstä Ikean ritilä piuhapidikettä ja sitten tämmönen yksi Amazonista tilattu musta. Tää on niin paljon paremman näköinen. Toi musta se peittää ne piuhat paremmin. Siinä on enemmän tilaa ja paljon vaan käytännöllisempi kuin nää Ikean. Eli jos ootte hankkimassa, niin mä suosittelen ehdottomasti tota mieluummin. Mulla on samanlainen tuolla kakkosetupissa ja sielläkin on laitettu piuhat niin viimeisen päälle kuin vaan saa. Täällä mä en halua, että yksikään roikkuu lattialla, mä haluan, että kaikki on tehty siististi. Siinä on muuten tää pikkupurkki, niin mun reititin, eli mulla on mesh reitittimet yksi jokaisessa huoneessa. Tulee 800 megaa langattomana jokaiseen huoneeseen ja totta kai 1000 megaa tulee suoraan seinästä tietokoneeseen. Ei pätkäse ikinä. Ja tästä löytyy, menisin painaa virtanäppäitä. Tää on älypistorasia, mittaa sähkön kulutusta ja mä näen paljon mun setuppi käyttää oikeesti virtaa. Ja mulla on nyt 2 kappaletta, eli mulla lähtee 2 jatkojohtoa tästä seinästä. Koska näitä kaikki näyttöjä ja tietokoneita ei voi löydä samaa piuhaa kiinni. Muuta lähtee sulakkeet, nimimerkillä kokemusta on. Että näin. Tästä löytyy 10-paikkainen jatkojohto, minkä mä oon vetänyt nippusiteillä kiinni, jotta se pysyy tuolla. Tietenkin tässä on tämmönen vähän isompi läjä. Mä en yksinkertaisesti mahtunut tänne paremmin. Sitten jos tää näkyy vielä paremmin, mulla on tossa sekä tuolla käytössä 2 USB-hubia. Mä laskin jossain kohtaa, mulla on ainakin 20 USB-laidetta kiinni mun tietokoneessa, eli paikkoja ei voi koskaan olla liikaa. Aivan käsittämättä, miten niitä kertyy niin paljon, mutta kyllä tässä tulee joka laitteesta ihan jäätävästi niitä. Tää näppikset hiiret vielä kohta. Täältä mun on pakko näyttää tää, mä tykkään tästä todella paljon. Tää on magneetilla, eli sen jälkeen kun sä lataat sun hiireen vaikka, laitat sen takas tohon, pysyy siistinä. Näin USB-C-piuhoilla mä lataan myöskin vaikka mun kuulokkeita. Noin Boset esimerkiksi. Näppäimistä on SteelSeries Apex Pro TKL. Tää on se vanha malli. Tästä julkaistiin tässä kuussa. Uusi, en oo vielä sitä ehtinyt saada. En tiedä, onko se myynnissäkään vielä Suomessa. Tää on kätevä, tässä on irroittava tää magneettinen rannetuki tulee messissä. Ja mulla on mun ekasta mekaanista näppiksestä tää Spacebar. Senkin siinä on käärme. Tän nappiksen takana mulla on 2 puhelinpidikettä. Eli tässä mulla on yleensä mun työ ja sitten oma puhelin vierekkäin. Mä näen saman tien, jos tulee viestejä. Tää on just sopivassa asennossa, eli Face ID käynnistyy, kun mä istun tässä edessä, niin se toimii just niin kuin mä haluan. Ja tää valkoinen lätkä, tää on MagSafe-laturi. Mä pystyn lataamaan mun puhelimiin. Puhelimien sitten sillä, että mä nostan sen tohon noin puhelimen taakse. Aikaisemmin mulla meni se ruma piuha tästä näppäimistöstä tosta poikki, mutta mä sain viimeisimpänä porattua reijään tohon. Ai vitsi, toi on muuten siistin näköinen. Jäi todella puhtaaksi. Ja piuhat menee nyt tonne pöydän alle, niin tää näyttää lähes langattomalta tää näppäimistö. Tonne se uppoo. Tässä on yksi ongelma. Mä ehkä porasin ton vähän liian lähelle tätä reunaa. Niin tää näppiksen ehkä sentti tonne päin, niin olisi helpompi pelaa sit pelejä, kun saa helpommin vinoa silloin tän näppäimistä. Mut ei haittaa pikku vikoja. Työkäyttöön ja editointihan tää on täydellisessä asennossa. Eli sitten toi piuha näyttää tältä täällä alla. Siinä on tämmönen klipsi, mikä pitää sen paikallaan. Ja sitten hiire. Mulla löytyy 2 kappaletta eri käyttötarkoituksiin. Pelihiirenä toimii mikäs muukaan kuin Logitechin G Pro X Super Light. Paras pelihiiri, mitä on ikinä käyttänyt, eikä tarvitse liioitella edes. Ja voin sanoa, että olen käyttänyt aika montaa eri mallia. Editointi kautta yleishiirnä, mutta löytyy sitten Logitech MX Master 3.
Ja tästä huikea hiiren tekee muotoilun lisäksi se, että tässä on sivurulla. Ja tää editoidessa esimerkiksi videoita aivan käsittämättömän hyvä. Todella hyvä hiiri, voin oikeesti suositella. En pärjäisi vaan toisella hiirellä, eli onneksi löytyy molemmat todella kättä. Tosin on sitten jotain netistä tilattuja vaimennuspaneeleita. Ne on lähinnä siinä ulkonäön puolesta, että tommonen määrä ei millään tavalla riitä siihen, että ne blokkaisi ääntä. Asiat, mitkä oikeasti poistaa enemmän täällä kaikumista, niin on tää iso matto, mikä mulla on tässä lattialla, sekä sitten isot paksut verhot täällä. Ne on myöskin pimennysverhot, eli jos mä haluan täysin pimeäksi tää huoneen, niin sekin onnistuu. Mutta ei tässä kyllä koneen edessä pystyisi istua, jos täällä on kokonaan pimeä, tässä on silmin liikaa. Ja nyt, se mitä olette varmasti mennyt koko video ajan, niin käydään se läpi, mun tietokone. Tästä se löytyy. Eli tää on custom-kone kasattu alun perin 2019. Kotelon toimii Fractal Designin R6 Blackout, mut löytyy Corsairin QL140 tuulettimia. Nää on omasta mielestäni hienoimmat LED-tuulettimet, mitä tehdään. Pohjalla on vielä kaksi vanhempaa Corsairin LED-tuuletinta. Täällä mulla on yhteensä 8 kotelotuuletinta. 4 puhaltaa sisään, 4 puhaltaa ulos. Täällä voi tulla sit välillä aika kuuma tän koneen takia, kun tää puhaltaa tällaista määrää ilmaa. Sen takia toi tuulettin on aika hyvä. Ja mulla on täys ilmastointilaite täällä kesäisin yleensä käytössä. Puhaltaan putken avulla kuumaa ilmaa pois täältä huoneesta ja pystyy oikeesti istua. Mutta tosissaan, neste jäähdytetty Intel i9-9900K prosessori löytyy sieltä Corsair-logon alta. Näytön ohjaaminen toimii RTX 2080 Ti. Moni on sanonut mulle tän vuoden ja viime vuoden aikana, että miksi et päivitä 4000 tai 3000 sarjaa, mutta se ei ole vielä se hyppy oikeasti niin iso, että mun tarttis. 4090-sessäkin on ollut kaiken maailman ongelmia, eli katsotaan, että milloin mun sitten oikeasti tarvitsee päivittää tää. Mutta tää näytönohjaajana on sitten se, mikä päivittyy, ja sen jälkeen katsotaan vasta, että mitä tapahtuu sen jälkeen. RAMia eli käyttömuistimut sitten löytyy 64 gigaa. Ne on Corsairin 16 gigan kampoja per kappale. 64 gigaa sen takia, että mä pystyn editoida mahdollisimman tehokkaasti. Pelaamiseen ette tarvitse edes 32, ette millään, mutta editoidessa mulla on oikeasti käytössä kaikki 64 gigaa koko aikaa. Mulla oli tässä koneessa itseasiassa alun perin 32 gigaa. Premiere, toi mun editointisofta kaatui koko aika, ne oli pakko päivittää 64. Ei ollut ihan halpa, mutta on kyllä ollut vörtti. Valaistuksessa tuulettimen lisäksi mut löytyy 4 LED-valolistaa, ne on asennettu noin. Ja kun tässä kotelossa ei ole tilaa laittaa sitä yhtä tuonne kotelon sisälle, niin mä päätin tehdä tämmösen ratkaisun, mä laitoin tänne koneen alle. Ja se on vaan magneetilla, sen takia se ei ole ihan tasaisesti, mä en teipannut sinne. Eli sen saa tarvittaessa irti sieltä helposti. Jos mietit, mistä piuha menee, niin se menee tosta ulos. Sitten se tulee täältä. Tossa se jotenkin näkyy. Sitten se menee tonne alas ja sitten hohtaa siinä. Mut mun mielestä tää efekti, että siinä on underglow tossa tietokoneessa, niin tää on tästä niin, niin paljon siistimmän näköisen. Koneessa mulla on tallennustilaa 13 tai onko jopa 15 teraa, eli löytyy useampi kovalevy. Tallennustila ei lopu kesken. Mulla saattaa olla joku kuva tuolta koneen takaa, mut nyt mä en sitä avaa, koska mä en saa sitä enää takas kiinni. Mut piuhat näyttää tänne ulospäin niin hiisille kuin voi olla, mut toisaalta palata ei missään nimessä. Ja ennen kuin unohtuu, niin tää valolista, mikä tässä koneen ympärillä on, niin on Life Action Beam-niminen valo. Jos olette GoBeeltä nähnyt vastaavan, niin tää on se alkuperäinen, ja sitten GoBee teki aika lailla samanlaisen, mikä on nykyään suositumpi. Siinä on mun setupi 2023. Tätä käytän pääasiassa videoiden tekemiseen ja editointiin Gigantille, ja sitten näitä mun YouTube-videoita. Oon kyllä aika tyytyväinen tähän, miltä tää näyttää. Varsinkin toi, että miten mä oon saanut noin siistinä piuhat laitettua, vaikka itse sanonkin. Ja kun puhutaan rahasta, niin teidän setupi voi maksaa vaikka 1/5 tästä. Mutta jos te laittatte teidän piuhat yhtä siististi kuin mitä mä oon laittanut, niin se tulee näyttämään yhtä hienolta ja kalliilta. Mä toivon, että tämä video toimii inspiraationa edes yhdelle ihmiselle siitä, että jos sä uskot johonkin, teet tarpeeksi paljon töitä sen eteen, sä pystyt siihen. Mä oon itse saavuttanut yhden mun isoimmista unelmista, eli tämän setupi, ja nyt mä haluan vaan nauttia tästä. Tää video tulee nyt tammikuussa 2023 ulos, ja mä toivon, että vuoden päästä kun mä katon tätä, niin mä voin oikeasti sanoa, että mä en oo tehnyt mitään muutoksia tänne. Ja en oo käyttänyt niihin järkyttäviin määriin rahaa taas turhaan. Mulla on jo täällä kaikki, mä en tarvitse mitään isompaa enää. Ja miettikää kuinka paljon mä voin sit päivitellä kerralla, jos mä teen kaikki uudet päivitykset, mitä on mahdollisesti haluan tehdä tänne vasta ensi vuonna. Se on nyt meidän uuden vuoden lupaus ja haaste tällä vuodella. Palataan seuraavalla videolla. Moi moi!